No niin, se on Sippitunti ja Terppä taas teille kaikille. Terppä, terve minunkin puolestaan. Juhu. Mitähän tähän nyt sanois? Jälleen kerran. Tämän päivän asia. Valkasipulit sällengee. Kyllä. Elikkä onko meillä niinku kisa, että kumpi pystyy syömään enemmän tätä? Ja... Joo. Tavoitteena on syödä tämä kokonaan. Joo, se voi olla melko paha. Katsotaan miten käy. Eikä siinä mepä kuoritaan nämä ja sitten jatketaan siitä. Joho. En mä nyt oikein tiiä. Sitä nyt on kuorittu nämä valkosipulit ja 15 kynttä kummallakin yhteensä. Jaettiin vähän niitä, että on kummallakin. Suunnalle samaan kokoista ja niin. Samaa määrä. Niin, tarkoitus on nämä kaikki on syy. Sen mitä nyt oikein oli. Kyllä, tai eikä siinä aloitetaan varmaan täältä. Joo, aloitetaan tästä pieni. Olisiko se kippis? Pontta on muuten yllättävän paljon kieltä. No vitus. Jatkaa syömistä. Nyt oli oikeesti se oksennus ihan pituun lähellä. Jos mä vedän sen yhden, sit mä syön 10 kynttä. Eikö sulla mukaan te ollenkaan paha? No tekee. Mikä sulla on se pahin olo? Polttaa kieli. En mä niinku uskon, että tuo polte olisi se niin paha. En itekään kyllä. Pitäisikö noin lopulta syy? Sä oot syönnä mä. Enpä tiiä. Pystyisinköhän mäkin vielä syömään 2? Pystyt. Pitäisikö tuo syödä kaikki? Voidaan piti kuoriakin nämä kaikki. No kipu. Sä oot ihan punainen. Nyt kyllä sattuu kieleen. Näin koitan päästä sinne, mulla on yksössä ja mä pääsin sinne 5, minne sinä pääsit. Sitten minä pistin suuhun ja loput 5. Sä olet sanonut nieltyä ilään enää yhteen. Helvetin monen polte suussa, sitä ei uskos. Joo, tähän onko sulla? Meillä on tässä nyt syysloma, että alkamaisella on justiinsa pelikset tietää viikon taukoa sitä videosta. Kyllä, sitten loman jälkeen tässä alkaa tulla videota normaalisti. Kyllä, mutta... Eikä siinä sitten. Hyviä syyslomia kaikille. Joo, olikin se varmaan on jo menossa ja kohta loppumassa, mutta...
täällä ainakin vasta nyt alkamassa. Niin. Kyllä. Tai katsin, se palataan taas sitten, ei mitään puhetta tämän päivän asialle tässä. Se on moro. Minä on mies, minä pystyn tähän. Pitää paskat, että voit. Kuulitteko? Iso mies, pikku paskat. Voit.